Tämähän ei ole vielä mitään, hei. Tää on vasta lämmittelykierros. Hei. No nyt tätä mennään vasta niinku. Oot se kuulolaite eti kummulla. Tämäkään ei oo vielä mitään mitä kohta tullu. Kohta se ruppee vasta kiihittämään. Nyt kiihyttää kuuletta. Nyt on Aapo niinku märkä rätti tässä kyyvissä. Sari kuu! Vasta kiinni. Tää on pahempi kuin boosteri, hei. Tää on pahempi kuin boosteri, on. On. Vaan boosteri, katot, menee vaan yhteen syntään, se pyörii, katot, silleesti. Mutta tässä on näitä akseleita niin paljon. Tää oli viimeinen kerta, kun tulin tähän. Ei saa, kliivikko.